ja Haaparannalla päästiin tänään ihastelemaan kuninkaallisia vieraita, kun Ruotsin kuningaspari ja kruununprinsessa Victoria piipahtivat rajakaupungeissa. Vierailu liittyy vuoden 1809 tapahtumiin, jolloin Ruotsi menetti Suomen osaksi Venäjää. Kuninkaallisia oli katsomassa 1000-päinen yleisö. Kuninkaallisen vierailun alku sujui historian muistelun merkeissä Tornion Åströmin kartanon pihapiirissä. Kuningas Kalle Kustaa on vieraillut tällä rajalla aiemminkin, mutta kuningatar Silvialle ja prinsessa Victorialle käynti on ensimmäinen. Rajalla Pokrensen kauppakeskukseen. Paikalla oli saapunut tuhansia kuninkaallisten ihailijoita. Mikä heistä kiinnostaa? Haaparannan kunnanneuvos Sven-Erik Poht ehdotti prinsessalle pysyvää muistomerkkiä tänne rajalle. Raja-auki olisi hänen mielestään hyvä nimetä Victorian aukioksi. Ja, tack så mycket. Alltså, tack så mycket. Tack. Det är sant. Fantastiskt. Tack. Tää lämpenee viikonlopuksi.